nyt on tila syöttää toiselle! Laatmala syöttää toiselle puolelle! Ja siellä on numero 8 Katariina Laune, joka tällä etuilee kulmaan! Koskenniemi! Koskenniemi toimittaa, mutta metri kaukalla ohi. Ja siellä tulee sitten, siinä kyllä vähän haiskahti mailla rikkeeltä ja maalin kulmalla pääsee sitten Helsingin pelaaja aivan yksiköllä sivalta pallon töihin, kun Kuoro luulee, että pallo on omilla. Ihan hyvä karvi ja pääs. Nyt lähdetään vähän roiskin Lapinkoski paineistaa. Ja sieltä pelaa maalille! Roosa Virtanen pelaa loistavasti tuolla maalin takana, saa katkaistua ja rystyneppi maalin eteen ja Iina Outi on rystyneppi ja tilanne on 2-2. Pelaa pallon vasempaan laitaan, Hietikko antaa välittömän paineen, pelaa pallon kulmaan, Hietikko seuraa. Hyvän kanttilaukauksen puolen kentän tuntumasta. Hietikko menee pallolle. Alkola. Siinä vähän roikutaan, mutta ei tuomarista vihellä rikettä siitä. Ja siitä sitten leikkaa tuohon keskustaan Riina Lattakoski ja siirtää tilanteeksi 5-2. Leikkaa keskusta ja ampuu takaa. Myrsky, Lattala antaa paineen, Myrsky saa pelattua, Hietikko katkaisee, Hietikolla on paikkaa, Hietikko laukoo! Maria, Hietikko katkaisee tuon Emmi Myrskyn syötön ja leikkaa keskustaan ja ampuu etuun yläkulmaan. Näin ollen tilanne on pelikellossa 7 sekuntia näin ollen. Vierasjoukkue Helsinki United voittaa tämän ottelun ja ottaa tästä viikonlopusta täydet 6 pistettä eilen velhoilta ja tänään O2 Jyväskylältä. Oli vähän mollivoittoinen oli nyt tämä kotijoukkueen 3. erä, mutta...